Terve kaikille. Katsot Billiard Lovers Finland. Meillä on tänään esittelyssä Pool Billiard. Ja esittelijänä meillä on Marko Muukka Suomen Billiardiliitosta, joka toimii Pool Billiardin lajipäällikkönä. Tervetuloa. Kiitos. Kerro hieman, mitä tuommoinen homma pitää sisällään. Sä olet lajipäällikkö Poolissa Billiardiliitossa, niin mitä kaikkea sä teet lajipäällikkönä? No joo, se mun tärkein tehtävä tietysti on koordinoida tätä kotimaista kilpailutoimintaa ja siihen liittyy monenlaisia tehtäviä. Ja meillä on Suomessa monia eri kilpasarjoja. Meillä on Finnish Pool Tour, joka on se kaikkein korkein 32 pelaajan sarja. Sitten meillä on ykkös- ja kakkosdivisioona. Sitten on haastajasarjaa. Sitten on vielä naisille, junioreille ja senioreille omat kilpasarjat liiton alaisuudessa. Joo. Se on aikamoinen kattaus, eli moneen on mahdollista mennä. Ja kerrotko hieman perussääntöjä, mikä tämä pooli on? Joo, poolbillard, eli pool. Pelataan tämmöisellä näissä virallisissa kilpailuissa, liitollisissa kilpailuissa meillä ja maailmalla tämmöisellä 9-jalan pöydällä. Siinä on 6 pussia ja tyypillisesti poolbillardissa on käytetään tätä 15 pallon pakkaa, missä on ykkösestä 15 pallot ja on yksivärisiä palloja ja sitten raidallisia palloja. Ja sitten tällä pöydällä pelataan lukuisia eri pelimuotoja, kuten 8-pallo, 9-pallo, 10-pallo ja straight pooli, jota sitten vielä esitellään kohta vähän tarkemmin. Joo, ja siinä meillä onkin esittelijänä toimii suomalainen pool billiardin ammattilainen Jani Siekkinen, kenen peliparina meillä on tänään Jesse Särkisiltä. Molemmat voittanut Suomen mestaruusmitaleita hoppakaupalla ja nähdään, miten ammattilainen hoitaa homma hetken päästä. Otetaan ensiksi esittelyyn 8-pallo, joka on näistä poolin pelimuodosta se tunnetuin melkein suurelle yleisölle. Ja 2 huippupelaajaa mukana, Jani Siekkinen, huippuammattilainen, ja Jesse Särkisilta, Pilerin monilahjakkuus, esittelee teille vähän tarkemmin tämän 8-pallon saloja ja sitten sen jälkeen vähän muitakin lajeja. Okei, eli nyt vuorossa 8-pallo. Aloituslyönti tapahtuu tästä keskitimanttien linjalta, mistä tahansa kohdasta. Itse suosin aloittamista tästä keskeltä ja suoraan tästä linjasta päin tuota kärkipalloa. Ja pyrin lyömään siihen yläpalloa, koska se takan massa työntää tuon kiven tänne päin ja se yläpallo pyritään siihen, että se pysähtyisi tähän keskelle pöydälle. Pallo pussiin ja 8-pallossahan sillä ei ole merkitystä, meneekö yksivärinen vai raidallinen. Väri määräytyy ensimmäisestä laillisesti pussitetusta lyönnistä. Ja nyt ensimmäinen asia, mitä mä pyrin tekemään aina 8-pallon erän alussa, on, että mä katson vähän, että miten nämä pallot on, löytyykö mun ongelmia. Jos mulla on ongelmia, kuten esimerkiksi vaikka tää vähän tässä, niin, että miten mä pystyn mahdollisimman nopeasti sen ratkaisemaan. No nyt tässä on ihan hyvä paikka lähteä mun mielestä pussittaa näitä raidallisia palloja. Ja sitten tässä 8-pallossa pitää joka kerta sanoa, eli nyt 10 tuohon keskelle. Ai ai. Vajaaksi, joten täytyy sitten välillä täytyy tehdä uusia suunnitelmia. Biljardi on seura peli, niin päästetään kaverikin lyömään. Eli virheen sattuessa käsi pallon kaverille. Yes. Janilla oli täällä vähän ongelmaa sen takia, että toi
yksiväriset nyt ja nelonen on siinä se mun ongelmapallo. Ja niin kuin Jani sanoi, että siinä periaatteessa kannattaisi yrittää päästä mahdollisimman pian eroon ja mikä sen parempi kuin käsipallo, niin tuosta seiskan pussittamalla ja osuma tuolla 12, niin sitten mun nelonen näkyy tuonne kuulla. Vähän liikaa alapalloa ja mulla edelleen on. Mutta kasipallossahan on paljon palloja vielä tässä vaiheessa pelin käytössä. Keskipussi ja tuo kive tuolta päätyvallin kautta ja yrittää saada tuo nelonpeli. Pointtina tässä siis on se, että kun sieltä pöydältä se ongelma löytyy, niin nyt esimerkiksi Jesse on päässyt jo muutaman kerran yrittää ratkaisemaan sitä ongelmaa. Sitten jos se ongelma jätetään viimeiseksi palloksi, niin silloin siinä harvoin käy sitten loppujen lopuksi hyvin. Et nyt Jesse on kuitenkin mahis vielä sen setfiin toi ongelma. Kyllä. Ja toisaalta tässä usein käy myös niin, että jos sitä ongelmaa ei saa ratkaistua ja huomaa, että nyt loppuu välineet kesken, niin sitten joutuu turvallinen lyömään. Ja tässä saa myös syödä sitten niin sanotusti ei maalasta, vaikka vihollinen saattaa mennä keskelle, niin voi olla ei maalasta ja yrittää turvallinen ja toivottavasti vahvistaa. Nyt lyöntivuoro vaihtuu ja nyt mun pitäisi löytää täältä joku hyvä ratkaisu sitten, miten mä pääsisin näistä mun palloista eroon ja mahdollisesti voittaisin tämän erän. Ja maalataan 12 tonne kulmaan. Sinne. Nyt meillä taas joudutaan vähän temppuilemaan 12 tänne kulmaa. Ja sitten yritetään löytää mahdollisimman hyvä päälläpätä tuolle asille. Ja kasissahan ei ole mitään sääntöä, että kasi sinne mihin viimeinen tai ristikulmaan tai mitään muutakaan. Eli joka kerta asia pussitettaessa, niin sanotaan vaan pussi, mihin sä haluu lyödä. Eli nyt tässä tapauksessa tuonne vahempaan kulmaan. Ja siinä oli nyt meillä erä kasipallo. No niin, se meni aika todella hienosti. Huomaa, kun ammattilaiset pelaa. Ja seuraavana käydään läpi ysipallo. Palloja on vähän vähemmän pöydällä. Meillä on salmiakki, kuvioiden pakka ja se on 9 palloa. Ykkönen edessä ja 9 tuolla keskellä. Ja toisin kuin kasipallossa, niin 9 pallossa aloitetaan täältä pallin vierestä yleensä. Ja tarkoituksena on henkilö lyödä täysin päin ykköstä, vaan hieman tuohon vasempaan koskeen, jolloin kivi tulee täältä pallin kautta. Pyritään jälleen pääsee keskelle pöytään. Kiveä ei lyödä täysin keskelle, vaan ihan pikkasen vasenta alapalloa. Tai jos aloittaa tältä puolelta, niin sitten oikealta. Kivi vähän karkas, mutta pallo meni pussiin. Keltainen ykkönen, eli nyt sitten ysipallossahan tarkoitus on aina lyödä pieninumeroista palloa ensin. Ja siihen on pakkokin osua, ja tässä tapauksessa se on tää sininen kakkonen, mikä tässä on holdilla. Ja kun kakkonen lyö pussiin, niin seuraava pallo on sitten numero 4, joka on täällä tämä
kiikkipallo. Nyt ollaan ihan suorana tässä, sinisellä pallolla. Mutta jos me pysäytään kivi, niin meillä on jonkunlainen lyönti ainakin tuolla neloseen olemassa. Näkyy tuolla oikealle. Osuin mustan kasiin, eli en osunut pieni päänumeroon, ja niin saa käsipallon. Eli nyt tässä tapauksessa tämän valkoisen pallon saa laittaa minne haluu, ja lyödään siis edelleen pienintä numeroa, mikä pöydältä löytyy tässä tapauksessa. Vieläkin tuo nelonen. Ja sitten lähdetään pussittamaan näitä palloja, ja tässä pitää sikäli olla hereillä koko ajan, että täytyy tarkkailla tietysti niin muissakin peleissä, mutta tässä varsinkin, koska se pöytä pakottaa sut pelaamaan tietyllä tavalla. Joten tässäkin nyt 5, 6, 7, 8, 9. Mä joudun koko ajan olemaan muutaman askeleen niin kuin edellä näissä mun ajatuksissa, että miten mä lyön, että mä pääsen 6:lle niin, että mä pääsen 7:lle. Ja nyt virheen sattuessa nyt on taas kaverin vuoro. Eli nyt järjestys on ruskea 7, 8 ja sitten se kumpi meistä pussittaa tuo 9 pallo, niin se vasta voittaa erä. Meni aivan mahtavasti sekin. Ja seuraavana mennään sitten 10-palloon. Siinä on vähän erilaisia sääntöjä taas. Eli nyt on vuorossa 10-pallo ja aloituslyönti tapahtuu, kuten näissä muissakin lajeissa, tästä keskilinjalta, tai siis tästä keskiviivalta. Ja nyt tähän on tullut viime vuosina virallisiin kisoihin, niin tämän aloituslyönnin hankaloittamiseksi niin kutsuttu breakbox, joka on 42 senttiä täältä vallista keskemmälle päin. Kaveripeleissä tai avoimissa turnauksissa on usein käytössä edelleen se, että saa aloittaa mistä haluaa, mutta mennään nyt täältä virallista kisareittiä pitkin. Ja nyt meillä on siis tällainen minikokoinen kasipallopakka, eli siellä on pallot 1-10. Ja kuten 9-pallossa, niin tässä täytyy lyödä numerojärjestyksessä, eli pienetä pöydällä olevaa numeroa ensin. Tässäkin siis, kuten edellä mainittiin, niin samalla tavalla kuin 9-pallossa numerojärjestys. Nyt 1 meni aloituksesta pussiin. Aloituslyöntiä ei tarvii maalaa, mutta sen jälkeen pitäisi niinku kaikki lyönnit sanoa, että mitä mä lyön ja mihin mä lyön. Ja 10-pallossa sitten, jos pallo menee väärin pussiin, eli vahingossa johonkin muualle, niin lyöntivuoroon tuleva pelaaja päättää, kumpi jatkaa siitä paikasta. Mutta tässä tapauksessa nyt ne 2 tonne kulmaan.
tätä täytyy sitten kans tässäkin pelissä koittaa mahdollisimman pitkälle eteenpäin rakentaa sinne sitä niin sanottua game-plania. Ja tässä tapauksessa nyt lyötin ohjelma, lyötinvuoro vaihtuu ja kaveri pääsee lyömään. Ja edelleen sitä pienetä numeroa pöydällä. Punainen kolmonen ja seuraava on pitkinen. Tuli osuma. Tarkoitus oli lyödä se tänne. Nyt se ei näytä tuonne kulmaa, eli jonkinlainen turvavyönti tässä pitäisi tehdä. Eli asettaa kivi niin, että Jani ei näkisi tai pystyisi kussittamaan pinkkiä nelosta. Oikealla sivukierteellä saada kiven tästä tuohon noin ja lyödä tuon nelosen tuonne päätyyn. Hyvä asia sikäli, että kaveri saa käsipallon, mutta kymppipallossa ja ysipallossa on sääntö, jossa kolmeen perättäiseen virheeseen hävii. Eli nyt mulla on virhe numero 1. Ja nyt jos Jesse tekisi mulle vielä kahdella seuraavalla lyönnillä niin, että mä en osu pienimmän pöydällä olevaan palloon, se tarkoittaa sitä, että mä häviin sen erän. Ja jos mä osun jossain välissä laillisesti palloon, ennen kuin nämä kolme virhettä on täynnä, niin silloin ne virheet nollaa. Eli sen on oltava kolme perättäistä virhettä, ei kolme yhteensä, vaan peräkkäin. Nelonen seuraava sitten, Horassi Liponen on sen jälkeen. Ysi on päätiellä, eli voi tuoda vitosta tonne kulmaan. Yritän täältä kahdesta vallista tuoda kiven tänne ja löydä vitosen tuolla. Tää jäi lyhyeks. Tonne tonne ja nyt meillä on kivi menossa vahvasti tonne ysiin kohti, mutta yläpallolla se pitäisi tulla tuolta takaa ajastavallista tuolle vihreälleksi kutoselle, joka olisi seuraava pallo. Ruskea 7 on seuraava, sen jälkeen on 8. 9 ja 10 on sitten se, mikä ratkaisee. Yläpallolla tuolta päätövallin kautta vaan suurin piirtein tämä. Ja nyt 9 ja 10 pallohan eroaa muuten sillä tavalla, että tässä olisi kahdeksikolla mahdollisuus kyydittää kymppi tuonne kulmaan. Ysipallossa jos ratsastaa laillisesti ysin kesken erän, sillä voittaa. Mutta kymppipallossa jos se ratsastaa, niin kymppi nousee pisteelle ja lyöntivuoro jatkuu. Sitten on nyt tää väärä kasi tuohon keskelle. Päälleveto meni vähän pitkäksi, eli tarkoitus oli tietenkin lyödä 9 tänne. Nyt tässä voi
voi yrittää ysiä joko tonne kulmaan tai sitten lyödä ylikulmaan eli vallin kautta tonne tai sitten voi tehdä turhalyönnin. Eli mahdollisuuksia on tosi paljon tässä vaiheessa. Ja kun me aina hyökätään, niin lyödään ysi tonne ylikulmaan. Siellä päinkää ja ihan joo. Ja siinä meillä oli erä kymppipalloa. Hyvä, käydään sitten vielä läpi niin sanottu push-up-sääntö, eli se pätee 9 ja 10 pallossa aloitushyönti, ainoastaan aloitushyönnin jälkeen. Lyönti aloitushyönti, niin käydään siitä sitten läpi. Eli aloitus oli hyviä, vaikka sieltä olisi mennyt jotain, aina aloitushyönnin jälkeen pöydälle tuleva pelaaja voi käyttää niin sanottu push-out-hyönti. Eli se tulee kysymykseen yleensä silloin, kun toi keltainen ykkönen, mihin seuraavaksi pitäisi nyt tässä tapauksessa osua. Jos viitonen olisi vaikka jäänyt tohon, me ei nähdä sitä ykköstä. Voidaan lyödä push-out. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me voidaan lyödä toi kivi mihin tahansa paikkaan pöydällä. Sitä voi siirtää vaikka vaan, siis tietenkin kepillä tohon, jonka jälkeen toinen pelaaja saa päättää, että kumpi tästä paikasta jatkaa. Ja se pätee ainoastaan 9 ja 10 palloa. Eli tässä tapauksessa nyt yksi vaihtoehto olisi vaikka se, että työntää kiven tänne päätyvalliin, jolloin on mahdollisimman vaikea lyönti edessä kaverilla. Seuraavaksi. Eli nyt vastustaja saisi päättää, kumpi tästä lyö, minä vai hän. Ja erä jatkuu siitä normaalisti. Sitten olisi vielä Straight Pool 14.1, jota monet ammattilaiset pitää parhaimpana treenilajina, mikäli mä oon oikein käsittänyt. Kyllä. Ja käydäänpä sitä hieman läpi seuraavaksi. Jees, sit meillä on vuorossa Straight Pull, tunnetaan myös nimellä 14.1. Eli meillä on taas täys 15 pallon pakka siellä olemassa. Toisin kuin 90 ja 8 palloissa, niin tää aloitus ei varsinaisesti oo etu. Eli kaikki pallot pitää maalata ja aloitustilanteessa on tietenkin erittäin vaikeaa, jos ei mahdotonta maalata, jos löysi vaan kovaa tuon pakkaa, että mikä sieltä menee. Eli nyt kun mä aloitan, niin tarkoitus olisi, että Janille jäisi mahdollisimman ikävä paikka. 2 palloa pitää osua tuolta pakasta valliin, jotta se aloitus on laillinen, eli mä en voi vaan tökätä kiveä johonkin. Ja yleisesti tarkoitus on tuolta kulmapallosta tuoda kivi kahdesta, ehkä kolmannesta vallista tänne ja tuolla jättämättä kaverille mitään helppoa paikkaa. Ja oikeeta yläsivukia. Tämä oli nyt siis ihan laillinen aloitus, siellä ykkönen ja kakkonen molemmat osu valliin. Jos näin ei olisi tapahtunut, niin aloitusvirhe on -2 pistettä. Ja pelin ideahan on siis se, että yksi pallo on 1 piste ja pelataan sitten kilpailujärjestäjän tai harjoitusvastustajan kanssa ennalta määrättyyn pistemäärään. Yleisimmät pistemäärät on 75, 100, 125.
ja jopa 150 sitten jossain isommissa kisossa. Samalla tavalla kuin muissakin peleissä, tässä pitää aina sanoa, mitä sä lyöt ja mihin sä lyöt. Tässä tapauksessa nyt maalaan kakkosen tuonne kulmaan. Ei mennyt, joten lyöntivuoro vaihtuu. Ja saa lyödä siis ihan mitä tahansa pallon. Tässä ei ole väliä, että onko raidallinen vai yksivärinen vai 8 tai 9 tai mikä tahansa. Eli jokainen pallo on yhden pisteen alla. Ja tässähän nyt sitten jäänyt aika moni kasa tähän. Tässä näkyy ykkönen on pussitettavissa. 13 pussitettavissa, 2 on pussitettavissa, 7 on pussitettavissa, mutta jatkaakseen tätä sarjaa, eli tässä jokaisessa pallossa saa yhden pisteen, on jossain vaiheessa pakko nyt sitten pussittaa pallon laillisesti ja kivellä hajottaa samalla näitä kasassa olevia palloja. Voi yrittää lyödä aluksi kakkosen tuonne kulmaan, jolloin kivi tuoda tänne, ja mun jäisi kiva leikkuu tuolle ruskealle seiskalle lyödä se tänne ja kivellä hajottaa tätä pakkoa. Katsotaan onnistuu. Tässä Jesse olisi nyt saanut 2 pistettä ja ne merkitään ylös ja sitten lyöntivuoro vaihtuu ja peli jatkuu. Pelissä on tällä hetkellä John Smith-nimisellä kaverilla, joka teki just toissa vuonna niin 626 pallon sarjan tässä pelissä, joka on aivan käsittämätön määrä. Ja aikaisemmin ennätystä piti hallussaan legendaarinen Billy Moscone, jonka ennätys oli 526, eli se rikottiin se vanha niin kuin vuosikymmeniä vanha ennätys. Rikottiin tasan 100 pallolla. Ja kuten tässä huomaatte, niin mä oon koko ajan tolleen pikkuhiljaa ottanut tohon noita osumia tähän läjään, että se läjä levii. Mut nyt mun täytyy tässä vaiheessa rupea jo miettimään, mistä tulee nimi 14-1. Eli sitten erän loppuvaiheessa, kun täällä on vain yksi pallo ja lyöntipallo, että se on mahdollisimman lähellä tätä pakkaa. Ja mun pitäisi nyt koittaa sitten setviä tieni täältä läpi niin, että toi ykkönen nyt näyttää, että se on ihan hyvin tossa lyönnillä. Niin, että pystytään sitten siinä aloitustilanteessa sitten hajottaa se pakka. Tässä vaikka siis jokainen pallo pitää maalata, niin te olette varmaan huomannut, että me ei hirveästi olta Jessekään mitään sanottu. Eli tällainen vähän kirjoittamaton sääntö on se, että tällaisia suoria palloja, että kun sä selkeästi näet, mitä kaveri on yrittämässä, niin silloin ei tarvi varsinaisesti nyt sanoa, mutta heti kun tulee tällainen erikoistilanne, niin kuin nyt, että mulle ei ihan helppoa palloa ole, ja mä nyt koen parhaimmat ratkaisuksi lyödä tän ysinkyydillä kympin tonne kulmaan, niin esimerkiksi tällaisessa tilanteessa on hyvä sanoa, että mä nyt yritän tuota kympiä tonne kulmaan. Ja nyt siinä epäonnistuttiin, eli lyöntivuoro vaihtuu. Ja tässä kohdassa siis taas laskettaisiin nyt mun tekemät pallot ja merkitään pisteet ylös.
missä on kymppi jäi tuohon kyyditettäväksi. Edelleen nyt tässä niin kuin Jani tuossa sanoikin, että nimi 14.1 tulee siitä, että kun meillä on vain yksi pallo ja kivi jäljellä, niin tulee uusi pakka ilman sitä kärkipalloa. Eli nyt mä voisin tässä katsoa, että olisiko tämä 7 esimerkiksi hyvä pallo jättää viimeiseksi palloksi. Niin monesti pelaat katsoo kolmiolla, että okei, tohon se pakka tulisi. Jos 7 on tässä, niin se jäisi sen pakan alle. Eli se on nyt ihan hyvä harjoituspallo. Eli kannattaa jättää se viimeiseksi. Nythän oleellista on sitten se, että me ei pelata suoraksi sille viimeiselle pallolle, vaan tarkoitetaan jättää leikkuuta, jotta me pystytään tuomaan se kivi sitten hajottamaan sitä pakkaa. Eli nyt tässä on taas toisaalta hyvä leikkuu kasilla, me pystytään tuomaan kivi tässä linjassa, niin mihin tahansa se pysähtyy, niin meillä on hyvä leikkuu tuolla seiskalla. Eli nyt, kun siellä on tosiaan se yksi pallo enää jäljellä ja valkoinen, niin nyt tehdään sitten tämä uusi pakka ilman tätä kärkipalloa. Ja sitten muistetaan olla varovaisia, ettei osuta tuohon irralla olevaan palloon. Jos se on tosi lähellä tätä pakkaa, että se mahtuu siinä olemaan, mutta on riski, että siihen osutaan pakanteon yhteydessä, niin silloin sen voi pyytää niin kuin joko kaveria merkkaamaan tai itse merkitä esimerkiksi liidulla tämän pallon paikan, siirtää sen pois pakanteon ajaksi ja sitten palauttaa se, kun pakka on tehty. Tämä ei nyt ole ihan ideaali, että mun pitäisi kyllä osua pikkusen tuohon mustaan kasiin, mutta kaikista paras harjoituspallo olisi tässä jollain tuon pakan kylkeen. Mutta katsotaan, osuuko se tuohon kasiin vai... Pakka ei kauheasti hajonnut. Mutta periaate on kuitenkin 14 tämä. Ja tätähän voi jatkaa vaikka kuinka pitkään halutessaan ja osatessaan. Niin kuin sanottu, niin 600 palloa, kun teet yhtä soittoa, niin siinä on aika monen työsaika. Saattaa mitkä pitkään, tai mitä aikaa muuta saattaa kestää sen 600? Mä en itse asiassa nyt muista, kauan hänellä meni siihen, että se teki sen, mutta mä oon itse tehnyt yhdessä lainaharjoituksessani 791 palloa, niin siihen meni joku 5 tuntia varmaan. Ei työpäivä. Käytännössä. Että kyllä sen jälkeen oli aika rikki. Mä voisin kuvitella, että tää on vielä vähän vaikeampi peli kuin se lainaharjoitus, niin mä veikkaan, että jotain sitä luottaa siinä mennyt kanssa. Mä haluaisin tässä kohtiin hyvä aasi siitä tuosta tuoda vähän esille myös biljardilajissa sen, että tämä todellakin voi olla ammattimaista ja ammatti, eikä pelkästään pubin pelaamista tai jotain muuta vastaan, vaan toki se voi olla silläkin. Mutta halutessaan tämä on täysin ammattimaista urheilua. Ja olisi todella hieno, jos pikkuhiljaa alettaisiin arvostamaan niin kuin urheilua. Kyllä, se on just näin. Ja kyllä siis biljardi on menossa tosi paljon eteenpäin. Ja
vähän sama ilmiö jopa kuin dartsissa, että siellä ne kaverit rupeaa olemaan urheilullisempia olemukseltaan ja pelipäivät on pitkiä, tasoerot on tosi pieniä, niin nyt tasoeroja on sitten lähdetty hakea sitten syömisestä, kuntoilusta, terveellisemmistä elämäntavoista, että se ei ole pelkkää sitä kisseliä siinä lähikuppilassa. Kyllä. Alkakaa harrastaa. Tulkaa saleille. Tutustutte hyviin tyyppeihin ja saatte lisää frendejä. Kehitätte mieltä ja henkistä kanttia. Aivan varmasti. Kyllä. Ja tällaista. Kiitos oikein paljon. Sitten yksi tärkeä sääntö pulpiljardiin, mikä koskee kaikkia tällä pulpiljardin pöydällä pelattavia pelejä, on se, että joka kerta osuman jälkeen jonkun pallon pitää osua palliin. Eli esimerkiksi snookerissahan monta kertaa näkee tuossa punaisen pakan lähellä, että pelaajat vaan tökkäsevät siihen punaiseen palloon. Tämä olisi pulpiljardissa virhe, eli kaveri saisi käsipalloa. Eli jos tästä nyt sitten pulpiljardissa vastaavaa turvalyöntiä lyö, niin pitää huoli siitä, että tämä ykkönen osuu tuohon palloon. Tai mikä tahansa pallo osuu osuman jälkeen palloon. Eli tämä oli laillinen. No niin, eli nyt ollaan pulpiljardien tällaisten erikoislyöntien maailmassa ja kyseessä hyppylyönti. Hyppylyöntihän toteutetaan tällaisella lyhkäisemmällä kepillä syystä, että täytyy lyödä ylhäältä alaspäin eikä niin kuin uunon armeijassa tämän pallon alle syystä, että uunon lyömä hyppylyönti on virhe. Ja se mitä tässä lyönnissä siis tapahtuu, niin nämä pallot on kovaa muodiseosta. Täällä on kivilevy alla. Tämä kepin kärki on käytännössä samaa materiaalia kuin nuo pallot, joka tarkoittaa sitä, että kun lyödään ylhäältä alaspäin, tämä keppi ei voi mennä tästä pallosta läpi, eikä tämä pallo voi mennä tästä kivilevystä läpi, joka tekee sen, että se pallo hyppää. Ja se oikeaoppinen hyppylyöntihän toteutetaan siis näin. Ylhäältä alaspäin kohti pallon keskustaa ja napakka liike, jolloin se hyppy tulee sieltä kuin itsestään. No niin, meillä alkaa olla kuulilajit esitelty, muutama niistä, ja saatu nähdä upeita lyöntejä ja tekniikoita ja kierteitä, ja meillä on ollut mahtavat esittelijät. Kiitos erittäin paljon Suomen Biljardiliiton lajipäällikkö Marko Muuhka, ammattipelaaja Jani Siettinen ja erittäin kova monitaituri Jesse Jepster Särkisiltä. Kiitos. Mennään kuule seuraavaan kertaan ja tulkaahan lajin pariin kaikki rankoin voimin. Kiitoksia. Moi moi!